Tervetuloa Pyreneille, Picdumidin observatoriolle. Kerron tällä videolla tästä maailman ensimmäisestä, tai siis melkein ensimmäisestä, vuoristo-observatoriosta ja hieman myös siitä, minkä ihmeen takia tähtitieteilijät haluavat mennä näille korkeille paikoille. Eivätkä vain tähtitieteilijät, vaan myös muutkin tutkijat. Teen lisäksi tällä videolla henkilökohtaisia paljastuksia. Tervetuloa mukaan. Niin kuin näkyy ja kuuluu, olen vuorella, melkein 3 kilometrin korkeudessa. Juuri tässä kohtaa korkeutta on 2855 metriä merenpinnasta. Tällä observatoriolla näkyy myös muita numeroita, jotka ilmaisevat korkeutta, mutta koska tämä on monikerroksinen rakennuskompleksi, niin täällä mennään alakerrasta yläkertaan. Ja tämä itse asiassa on vähän niin kuin pienen pieni kylä tai linnoitus täällä Picdumidin vuoren huipulla, ja sen takia näitä korkeuslukuja on aika paljon alakerrasta yläkertaan, ja itse asiassa tuolla takana juuri ja juuri pilkottavan antennin korkeus, se on noin 110 metriä, siis tältä tasolta, joten sen huippu on sitten melkein 3 kilometrissä. Ja tosiaan, ollaan Pyreneillä, eli Ranskan ja Espanjan välissä olevalla vuorijonolla, ja selitän historiaa hetken kuluttua hieman tarkemmin, mutta sitä ennen näin niin kuin ihan yleisesti, että tämä paikka on nykyisin paitsi tähtitieteellinen tutkimuskeskus ja säähavaintoasema ja tärkeä tietoliikenteen linkkikeskus, niin myös turistikohde, kuten näkyy tuolta takaa. Täällä vierailee vuodessa noin 150 000 ihmistä, ja nytkin syyskuun alussa täällä on ihan kivasti väkeä, vaikka enää ei olekaan mikään sesonki. Sesonki loppui tuossa viikko sitten, kun loma-ajat päättyivät, mutta väkeä lappaa siitä huolimatta tänne. Ja minulle itselleni tämä paikka on erittäin tärkeä myös sen takia, että olen käynyt täällä 20 kertaa 1980-luvun lopulta alkaen. Lentänyt tässä ympärillä jopa lentokoneella ja myös kiivennyt tuolta alhaalta tuota rinnettä pitkin tänne ylös. Ja miksi, voi joku kysyä, ja ihan aiheestakin. No, ensinnäkin, minähän olen dropout-tähtitieteilijä, ja toiseksi pidän kovasti Ranskasta ja nimenomaan Etelä-Ranskasta, ja kolmanneksi harrastan pyöräilyä, ja eräs legendaarisimmista vuoristoreiteistä on ihan tässä vieressä, itse asiassa tuolla alhaalla. Tourmaleen nousu, joka oli tänäkin vuonna Tour de Francein reitillä. Olin käymässä täällä ensimmäisen kerran muistaakseni vuonna 1989. Niin se aika menee. Niin olin silloin täällä yhdessä Markus Hotakaisen kanssa, jolle tässä terveisiä, jos katsot tätä videota. Ja kiitos tuttavani Patrick Martinezin Salut si tu regardes. Niin lensimme ensinnäkin tosiaan tuossa ympärillä ja sitten tulimme käymään täällä observatoriolla tuolloin vuonna 1989. Pari vuotta myöhemmin sitten osana tähtitieteen opintojani tarvitsin havaintoja T-Tauri-tähdistä, joista olin tekemässä gradua, ja muistin sitten yhteydet tänne ja sen, että täällä oli havaintoaikoja tarjolla, koska tätä oltiin vähän niin kuin lopettamassa tätä observatoriota tuolloin, ja pääsin tekemään tänne havaintoja ensin pienemmällä ja sitten suuremmalla kaukoputkella. No, havainnot jäävät kesken, koska täällä Ranskassa tosiaankin tehtiin päätös sitten sulkea Picdumidi. Toiminta hiipui, mutta ei loppunut kokonaan, ja sitten tuli projekti nimeltä Picdumidi 2000, ja tästä tehtiin aika ainutlaatuinen turistikohde, ja samalla tutkimusta myös voitiin jatkaa aiempaa paremmissa merkeissä. Ja kiitos näiden turistien, ja siis kiitos myös minun, koska olen täällä ihan vain pelkästään turistina käymässä tällä kertaa nopeasti, ja teen vain tällä videolla nopean esittelyn, ja joskus toiste sitten mennään tuonne oikein syvälle. Niin kiitos siis turistien, tutkimustyö jatkuu. Täällä yhä edelleen 150 vuoden toiminnan jälkeen. Observatoriolle noustaan nykyisin kahdella köysiradalla, joista jälkimmäinen on pisin Euroopassa oleva köysirata, 2,6 kilometriä pitkä. Köysiradassa kiikkuessa on vaikea kuvitella 1700-lukua, jolloin ensimmäiset tutkijat nousivat vuorelle. Aivan ensimmäisinä olivat säätieteilijät, jotka halusivat yksinkertaisesti ymmärtää paremmin, miten ilmakehä ohenee ylöspäin mentäessä, mutta he myös huomasivat, että tähdet näkyivät korkealla paremmin.
1800-luvulla täällä oli ilmatieteilijöitä edelleen sekä tähtitieteilijöitä ja kasvitieteilijöitä, mutta olot olivat hyvin hankalat, etenkin talvella. Siksi tänne perustettiin observatorio, siis tehtiin rakennukset, joiden suojassa oli hyvä oleskella. Observatorion rakentaminen alkoi vuonna 1878 ja siitä vastasi Société Ramonde-niminen tieteellinen seura. Se aloitti observatorion rakentamisen Charles Champion du Bois de Nansotin ja insinööri Celestin Xavier Bossenatin johdolla. Heidän pystinsä ovat kunnioituksesta yhä edelleen rakentamansa talon seinässä. Työt kestivät 12 vuotta ja ensimmäiset rakennukset valmistuivat vuonna 1882. Kaikki oli hankalaa ja myös kallista ja niinpä Société Ramonde ajautui talousvaikeuksiin ja observatorio päätyi Ranskan valtiolle. Vuoteen 1906 saakka tähtitieteelliset havainnot tehtiin tasanteelta tai sille rakennetuista puisista mökeistä. Silloin, siis 1906, Benjamin Payot toi paikalle ensimmäisen ison teleskoopin Toulousesta ja tuolle teleskoopille rakennettiin kupoli. Osien nostamiseen vuorelle meni pari kesää, mutta tämä viimeistään toi sitten Picdumidille mainetta maailman kenties parhaana havaintopaikkana tuolloin. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen observatorion työ oli vaakalaudalla, sillä talousleikkausten vuoksi valtio halusi sulkea sen. Mutta ei. Tähtitieteilijöiden lisäksi myös muut tutkijat tulivat apuun, ja meteorologien lisäksi kasvitieteilijät alkoivat tehdä uudella voimalla havaintojaan. Erityisen tunnettuja ovat tutkimukset perunan kasvamisesta korkealla. Mitä tulee tähtitiedepuoleen, niin observatorio alkoi pian erikoistua auringon tutkimukseen. Vuonna 1930 optiikkaan erikoistunut tähtitieteilijä Bernard Liot otti käyttöön täällä maailman ensimmäisen koronagrafin, tuon, joka on näyttelytilan katossa näytteillä. Eli tuo oli laite, jonka avulla auringon ylimpiä kerroksia eli koronaa voitiin tutkia ensimmäistä kertaa ilman auringon pimennystä. Tätä ennen vain täydellisten auringon pimennysten aikaan tuo aurinkoa ympäröivä kuuma kaasu tuli näkyviin. Tämä oli mullistava keksintö ja vahvisti taas edelleen observatorion mainetta kansainvälisesti. Toisen maailmansodan jälkeen observatoriota laajennettiin ja modernisoitiin. Köysirata otettiin käyttöön vuonna 1952, jolloin paikalle pääsi siis kätevämmin. Televisiotorni tuli vuonna 1955 ja 1960-luvulla observatorio tuli erityisen tunnetuksi NASAn Apollo-ohjelmaa varten otetuista erittäin tarkoista kuvista kuun pinnasta. Niiden avulla astronautit sitten myöhemmin steppailivat siellä kuun pinnalla. Vuonna 1980 huipulle asennettiin 2 metriä halkaisijaltaan olevalla peilillä varustettu suuri teleskooppi ja sitä varten rakennettiin 28 metriä korkea torni ja sen päälle sitten suuria tuulennopeuksia varten suunniteltu kupoli. Sitten 1990-luvun puolivälissä observatoriota uhkasi jälleen sulkeminen. Se oli päässyt ikääntymään, ylläpito oli kallista ja ulkomaiset observatoriot sekä avaruusteleskoopit tuottivat jo parempia havaintoja. Mutta yhä edelleenkin aurinkotutkimuksessa Picdumidi oli ajan tasalla ja sen pysyminen ajan tasalla olisi vaatinut varsin suuria uhrauksia. Mutta Midi-Pyreneen alueen poliittinen tahto, tutkijoiden voimakas tuki ja valtion antamat avustukset laukaisivat massiivisen hankkeen, missä observatorio kunnostettiin ja rakennettiin paitsi parempaa tutkimusta varten, niin myös ennen kaikkea turistikeskukseksi, matkailukohteeksi. Vanhentunut pieni köysirata vaihdettiin uuteen ja parempaan, ja yksi kupoleista, tuo historiallinen Payon kupoli, muutettiin Euroopan korkeimmaksi planetaarioksi vuonna 2000, ja viereinen kupoli muutettiin yleisöobservatorioksi. Paikalle tehtiin hotelli ja ravintola. Ja nyt lähdetään kiertokäynnille. Siitä, että tulee ensimmäisenä paikalle, on se hyvä puoli, että koko paikka on tyhjä. Täällä ei ole paljon ihmisiä. Tässä
ensimmäisessä näyttelytilassa on asioita, joita on tutkittu ja tutkitaan täällä hyvin paljon. Täällä on tehty muun muassa kosmisten säteiden mittausta, tietysti tähtitieteellisiä havaintoja ja keskitytty ennen kaikkea aurinkoon. Tässä on muuten hiukkasilmaisu, joka näyttää, että täällä on todellakin paljon enemmän säteilyä, mitä on tuolla alhaalla. Tässä kerrotaan tästä pimeän yön reservaatista, mikä täällä on. Eli koko alue on tässä ympärillä tehty sellaiseksi, että valosaastetta on mahdollisimman vähän. Välillä katsotaan ulos. Upeat maisemat. Ja sitten päästään osastoon, missä kerrotaan tämän observatorion historiasta. Ja sitten mennään käymään ulkona. Sehän täällä on melkein kauneinta. Näin päiväsaikaan, kun ei pääse katselemaan tähtiä. Tai no tietysti aurinkokin on tähtiä, sitä voi katsoa. Ja tänään aurinkoa tosiaan aika paljon, on aivan mahtava keli vierailla täällä. Olen ollut itse asiassa täällä Pigruminilla erinäköisissä säissä, jopa ihan myrskyssäkin. Ja siihen verrattunahan tämä syyskuun alun aurinkoinen päivä on erässään mainio. Tämä paikka, missä nyt olen, näyttää tältä. Ja tämä on varsinainen havaintotasanne ja tämä oli se ensimmäinen paikka, missä täällä tehtiin havaintoja 1874, kun tähtitieteilijät tulivat ja laittoivat kaukoputkia tällä paikalla olleelle tasanteelle. Ja lisäksi tuolloin tärkeää täällä oli tietysti ilmakehän tutkiminen. Se oli alun perin se syy, miksi tutkijat ylipäänsä tulivat tänne. Nimittäin 1800-luvun lopussa ei tiedetty niin paljon siitä, millainen ilmakehä korkealla oikein on. Toki tiedettiin, että ilmanpaine vähenee, alkaa hengästyttää tosiaankin pikkusen, kun tässä kävelee. Mutta ei sen tarkemmin ja sen takia täällä haluttiin tehdä säätieteellisiä tutkimuksia ja tutkia sitä, että miten tämä paine oikein vähenee ja kuinka se käyttäytyy. Ja siihen tämä tietysti oli mainio paikka. Ja silloin havaittiin myös, että samaan tapaan kuin ilmatieteellisiä havaintoja, täällä voidaan tehdä myös tähtitieteellisiä havaintoja, mutta 1800-luvulla tietysti olosuhteet olivat aika ankeat täällä. Hauska tosiaan nähdä nyt, kuinka tämä on täynnä turisteja, tämä tasanko tässä. Nimittäin kun 90-luvun alussa olin täällä tähtitieteen opiskelijana ensimmäistä kertaa tekemässä havaintoja itse asiassa tuossa paikalla olleella teleskoopilla, T60-teleskoopilla, niin tännehän tultiin vaan katselemaan käytännössä auringonlaskua ja ihailemaan maisemia. Ja muutamia kertoja täällä on ollut parisen metriä lunta tällä kohdalla. Siinä takana voi katsoa aurinkoa ja sehän on juuri nyt näihin aikoihin kiinnostava, kun siellä on ollut kovasti purkauksia. Ja tietysti Pignumidi on, kuten tuossa historiatarinassa kerroin, niin aika tärkeä paikka aurinkotutkimuksen kannalta, eli juuri täällä. Kannattaa katsoa aurinkoa ja juuri tänään tietysti, kun on hyvä keli. Itse asiassa juuri nyt tässä kohtaa, missä kävelen tätä observatoriota, siis kun katsotaan vähän ympärille, niin se havaintotasanne, se keskuspaikka on tuolla takana. Ja tässä vieressä on tämä ensimmäinen rakennus, mikä täällä on tänne tehtiin silloin 1800-luvun lopussa ja sitä on pikkusen laajenneltu ja paranneltu sen jälkeen. Ja tässä vieressä tuo kupoli tuossa, niin siinä on aurinkoteleskooppi. Tuosta osoitteesta muuten näkee, mitä kuvia siellä juuri nyt otetaan reaaliajassa. Ja tuolla takana, mihin nyt tästä ei pääse, siellä on se kuuluisa tykinnäköinen teleskooppi tuhelle nimeltään myös, eli tykki itse asiassa. Eli koko tämä osa tätä observatoriota on tätä aurinkotutkimuspuolta. Ja siinä on tuollainen silta, jota pitkin pääsee kokemaan korkeaa paikkaa ja sinne nimenomaan en mene, koska minulla on pikkusen korkea paikka kammoa, mutta se on varsin kivan näköinen paikka. Kävellään eteenpäin tällä puolella, kuten näkyy, tätä on rakennettu aika tavalla uusiksi ja kasvatettu tätä rakennusta silloin 2000-luvun alussa ja mikä siinä on. Tämä kaukoputki tässä on vanha tuttu. T60 60 senttisellä peilillä varustettu kaukoputki oli kupolissa tuolla toisella puolella aikanaan, nyt siellä on jotain muuta. Itse asiassa en tiedä, pitää ottaa selville. Ja otin selville, siellä on nyt tuliterä 50 senttinen kaukoputki. Mutta tämä kaukoputki oli siellä ja tulin tekemään tällä havaintoja. Ja itse asiassa tässä, kun se on ihan pelkästään paljaana otettu ja laitettu tänne näytteelle, ja hyvä kun on laitettu näytteelle, niin se näyttää kyllä
aika jännältä ja aika raakilemaiselta. Siinä sanotaan, että älä koske, mutta otan vapauden koskittaa vanhaa tuttavaa. Tuon jälkeen sitten onneksi pääsin tekemään pari kertaa havaintoja myös tuolla isommalla teleskoopilla, kaksimetrisellä teleskoopilla, joka on itse asiassa suurin Manner-Euroopassa oleva havaintolaite. Yhä edelleen. Sen jälkeen teleskoopit on laitettu sitten muualle kaukomaille ja paremmille havaintopaikoille kuin tämä. No miksi sitten korkeat paikat kiinnostavat tähtitieteilijöitä? Ensiksikin tietysti sen takia, että vuoret ovat yleensä kaukana valosaasteesta, mutta ennen kaikkea sen takia, että vuorilla ollaan usein pilvien yläpuolella. Ja täällä suuri osa ilmakehästä on tuossa alapuolella. 3 kilometrissä noin 35% ilmakehän massasta on jo alapuolella, 5 kilometrissä on jo puolet ja ilma on kaiken lisäksi aika kuivaa. Sen takia esimerkiksi infrapunavalo näkyy paljon paremmin täällä korkealla, koska ilmakehä ja sen vesihöyry haittaavat infrapunaisen valon kulkua. Ja mitä säähän tulee, niin täällä Pignumidillä on keskimäärin 200-250 havaintoyötä vuodessa, eli silloin pilvet ovat joko alhaalla tai on yhtä kirkasta ja kaunista kuin nytten. Maailman parhaat paikat ovat kuitenkin aika kaukana vielä edellä siis tästä näin, niin esimerkiksi Paranalissa, Chiilessä havaintoyötä siellä on vuodessa päälle 300, joskus jopa 350. Pignumidin erikoisuus on kuitenkin se, että vaikka tämä ei ole Pyreneiden korkein huippu, niin tämä on ensimmäinen, kun tullaan Atlantilta tänne Mannermaalle päin. Tuuli puhaltaa yleensä juuri sieltä Atlantin suunnasta, kuten juuri tänään. Ja ajoittain tämä on yhä edelleen maailman paras ykköspaikoista maailmassa, kun kriteerinä on kuvan tarkkuus ilman apuneuvoja. Kiitos juuri tuon Atlantilta tulevan tasaisen ja homogeenisen ilmavirran. Ja sen takia täällä on otettu erittäin hyviä planeettakuvia. Ja kuten nopeasti mainitsinkin jo tuossa historiapalasessa, niin myös täältä kartoitettiin kuuta Apollo-astronautteja varten. Maisema täältä kyllä on aika mahtava. Vuoria joka puolella. Pyreneet on upea vuoristo, Suomessa hieman harvemmin tunnettu, mutta kannattaa ehdottomasti tulla käymään, ei ainoastaan Pignumidin vuoksi, vaan myös ihan muutenkin. Täällä on paljon kivoja paikkoja ja tietysti hyviä paikkoja pyöräilyynkin. Anyway, tässä tämä video. Toivottavasti viihdyitte kiertokäynnillä Pignumidin observatoriolla ja opitte jotain pientä tämän videon aikana. Jos tämän kaltainen kontentti kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava, ellet ole sitä jo tehnyt. Nimittäin se auttaa sitten saamaan pikkusen lisää yleisöä ja auttaa tekemään näitä videoita myös enemmän. Eli nyt ei muuta kuin suuret kiitokset ja ei muuta kuin kohti hissiä ja takaisin alas. Moi!